Hyi, mikä tihkusaje. No onneksi ei oo mikään kylmästä oli. Mitäs tää oli? 6 astetta oli. Lämmin. Hyvin saattaa ottaa muuten. Kohinaa tuo tuuli. No, katoottaahan minä löysin sieltä. Jäähän tämä, jaa, se on vissiin jostain kuormasta. Löytyy sieltä editointiohjelmasta tuo. Perkele, mulla on vepaastakin vielä päällä. Kyllä pystyy tuo tuulen kohina vissiin hävittämään, en tiedä. Nythän se selvi. Eikö niin, tätähän minä olin menossa täältä ensimmäisenä. Ensimmäisenä sammuttamaan, eikö vaihtamaan. No. Ei tämä taas pelaa. On tämä kyllä ihan. Okkelenpa vaan ihan siirtää eri kohtaan tuota batteria tuu. Ei ollut siitä. Ei ollut siitäkin. Tänkö tämä hankaa sähköä laittaa vähän puseeraa vasta hankaa. Jättää koneet tähän, kun mulla pitää lähteä tuonne päin hakemaan tuota. Tuo. Kemmi tuo kuitukuori. Tää vie sinne. Mikä on se välivarasto tuolla? Sinne pitää viedä testikuorma, eli metsäyhtiön. Metsäyhtiön pyyntö, että ne näkketä pelaa tietsikat sun muu. Oho, jaa, mulla on vielä tää lukitus. No. Ui. Oho, väärään. On kyllä jännä, että se sattuu väärään suuntaan. Väärään suuntaan tuon liikekannallepano. Ei on tämä on kyllä mysteeri. Se on varmaan tuosta akusta kiinni. Nämä on. Minä luulen, että se virta menee vähin, niin se ei jaksa pysyä käynnissä. Katsotaan. Käskettiin ottaa vaan se levyys, että mikä siihen voi ottaa, vaan kokkelkaa täysillä akkuilla. Mitä kaikkea ne oli ne ohi. Pikkusen meitä sylinteriä sisään. Joo, piitteessä tosiaan käy eka. Ja sitten sitten käyn tuolta hakkeen niitä Kemiin puita.
siihen. Mutta koivuja kun meni yksin lastaamaan, niin minä sen jälkeen kävin vielä täyttöjä piti varttinippu käydä hakemassa. Siinähän oli tuota vähän tilannetta jo yöllä silloin. Olin kärryä, että jätän P-paikalle. Niin koko revohka niin tuota luisti puolei. Sehän piti ruveta tuota hiekkaa tuota Lapinjaman tienlaijasta. Ei se ole noissa pattereissa se vika, se on näissä kontakteissa, minä luulen niin. Kuin nämä on hempulat, vääntyykö nämä ja sormivoimilla. Painetaan vähän lähemmäs. Onko se tuon kontaktin takia vai mikä se on? Tässä on. Seitsemän kaksi. 160 milliampeerituntia. On niin outo jo lukee. Katsotaan pysyykö ne sen kummemmin, vaan onko se tässä säätimessä se vika, itse kaakosäätimessä se vika. Näistä tässä tietenkin kerennyt paljon kahtamatta missä se vika lyhyen aikaa oli. Tuon verranhan se nyt on aina pelaa. No. Joo, minä hoksasin siinä. Tai nyt minä niin mietin tuossa sitä hommaa siihen lumikaosvideo, että miksi se tuli pienempi se kuvasuhde. Ruutuva. Sehän johtui siitä, kun minä pistin sen mainoksen sinne loppuun, nettikauppamainoksen. Niin siinä on kuvasuhe. Kuvasuhe erillään. Ja minä painan nyt siinä, kun minä hyväksyn sitä klippiä sinne editointipöydälle, niin se kysyy, että siirretäänkö se tämmösenä sinne ja muutetaan koko projekti vaan tätä vastaavaksi, niin se sen takia muutti sen. Täällä on ketingit on tiukalla. Kertakaikkisen huonoja puita. Voi äly. Ei mulla tarko puoli nippua tehdä, me vaihdettiin johtajan kanssa tuuria tuon lanssissa. Minä palan kokkelemaan tuon kuorman lähetyksen. Täällä sitä vesisatteessa taivallita. On valtava myrsky. Aivan siis järkyttävä keli oli tuolta Piitteosta tulla. En kyllä muista. Ei henkilö muistii ole tuota. Kyllä ollut tuommoista vesisaatta ja tuulta. Mä oikein tiennyt, että mistä pääsee. Se välillä meni näin päin vesi, kun ajoin, ja sitten välillä meni näin päin, ja sitten sitä tuli välillä kohti suoraan. Ja joo, henkilö on otettu sillä lirrasi 70. Sain ohituskaistoja käyttää melko voimakkaasti sitten. Annahan minä kerron. Kuule yhden pokloomin. Vonkaahan herkko, vonkaa. Mä en asia ajan joutsenempää. Antneasi siinä
tästä tänne päin. Niin Antti näysi siinä lentokenttä suoralla, mikä on tuossa E4:llä. Henkilöauto teki semmoisen ihmeen liikkeen tänne eessä. Mä et, no mitä se sillä oikein touhuu. Se meni varmaan semmonen, ehkä olisiko 100 metriä ehkä etupuolella ollut. Ei nähnyt mitä hänellä tapahtui. Se äkkiä jarrulla kävi ja se kävi niin keskellä, kun se kaksi kaistaa menne, niin viivojen päällä siinä. Minä ajattelin, että se kierteli jo vaan vesirapakoita tai jotain, kun se urissa vettä on. Minä sitten lasetin menemään ihan täyttä vauhtia, kun ei tarvinnut hiastaa mulle. Yhtäkkiä sitten vaan semmonen valakonen näin. Tuuhun, että joku pressu lentää tuossa jostain talon pihalta, joku pressu karannut ja se lentää. Kahtoon näkö se mätkähti siihen keskelle minun kaistaa tuohon vähän matkan päähän eteen. Mutta ei helvetti, joutsena se. Se tuli niinkö, sillä oli jalat niinkö tänne yläviistoon. Se ei ollut ihan selällä, mutta vähän niinkö yläviistoon, että se oli niinkö kylellään siinä, että oliko sillä epäonnistunut sitten lentoon lähtö tai jotta tänne päin pitää näkyy jäljet kääntyy. Niin, epäonnistunut lentoon lähtö tai sitten oliko sillä joku haaksirikko homma siinä vai mikä se oli, vaan oli koominen oli tilanne. Koominen oli tilanne, joo. En tiedä sitten miten kävi tuota. Ei sillä kyllä henkilöauto takana, niin minä kerkesin ihan varmasti väistää. Minä sen kerkesin sen verran peiliin vilkasta, että ei tullut viereen sillä kaistalla autoja. Koukkasi ihan, niin ei varmasti minun rattajien alle jäänyt se elukka. Ja sitten perässä tuli henkilöautoja, niin ne ei niinkö ainakin peilistä katon, niin ei minun mielestä reagoinut mitenkään siihen, että kerkesikö se sitten nousta siitä siiville ja lähteä jatkamaan matkaa. Se oli kyllä koominen tilanne. Koominen tilanne, joo. Kohta loppuu tämä kartalla oleva tie jonkun matkan päässä. Paljonko tuho? Onko se kilometrin matka? Sitten en tiedä minkälainen tie jatkuu. Vähän on pitävämpi keli kuin viime yön. Tulin tuolta Pajalasta päin, niin se pelloo asti se niinkö oli semmonen vähän kysymysmerkki se keli, mutta siitä alaspäin niin mehtien kohdalla oli vähän niinkö sosetta oli tiellä, mutta niinkö asfaltti näkyi koko ajan siinä. Matarenkkiin tuli sitten, niin sehän oli sulapaan. Nyt on viimeinen pitkä kurvi ja sitten minä en tiedä minkälainen tie se tulee. Onko se sitten joku ihan uusi metsäautotie? Skogsbilvägen. Melko veres passitornia. Penkki nostettu pystyyn, vai ei tällä kelillä hyvä pystyinkään nostaa samalla lailla kastuu tuo. Vaakatasossa tulee vettä. Parempi olisi ollut melkein jättää normiasentoon, niin se ei olisi tarttunut päästä. Vähän päästä olisi kastunut tuo penkki. Nyt käteen loppuu tietä. Nosturi on jätetty tierre. On se vaan tuo laksantelinen nätti. Ai että, kumpa olisi joskus. Eikä tuommoisia pilipalipuudessa läppe. Mersu alkaa, mitä tässä on kilometri? 4, minne se katosi?
kertaa 28 000, niin... Niin, niin. Rattiakseli alkaa narisee ja se satana liuku kitisee. Se on kyllä jännä homma. Ainakin aikaisemmissa ei ollut rasvausmahdollisuutta muistaakseni. Tässähän menee kuin karkkia niitä. Ainakin meillä on mennyt niitä rattiakselin laakereita, mitkä on tuolla aukaiset on nokkapelli. Niin. Se näkyy siinä. Se on oikeastaan laitettu se sillä, että se on niinkö pystyy sen sitä nätisti vaihtamaan, kun niitä joutuu kerran vaihtamaan. Ärsyttävä narina kuuluu. Totta, tämä minä oikeaan suuntaan kurvasin tuon. Siitähän ne lähenee pisteet pikkuhiljaa. Oho. Täällä on valaistuksia näkyy. Oliko täällä koneet vielä töissä? Ei täällä kyllä kettä pitänyt olla. Täällä on yhtiö omat koneet töissä. Annaanpa semmonen nyrkkikyllikin sensurointi tuohon, niin ei näy tuosta. Kämpäseinästä tuo nimi. Antaa rauhassa purkkaan kuorma, ei mennä tuonne lähemmin. Näinpä tsiikkaantuu, mitä siellä on. No joo. Uis! Se lukka korkki, ei kun puutukaan. Muki on ollutkaan jengalla tuossa. Oh, valtava on sai. Ja nyt se taittelee puomia kyytti. Mistä ravosta se meinaa, eikä mennä metsäsiimeksi? Tässä se kyllä on ajanut tätä tietä. Eikö jää se vissi on? Onko se käynyt tässä tankilla, kämpillä mutkan, kun ei tässä näe. Jäljetään ainakaan sen näköisesti tuossa kuorman kanssa ajettu. Tuolta se näkyy menee. Täältä pitäisi havun kuituja ottaa. Minkälainen savota täällä on? Eikö ne ole vissiin lanssipaikkaa tuohon hakanneet? Ho! Täällähän on viisasti tehty. On laitettu komimatot tielle, niin saapi tuota koneen purukka tieltä. Aurinkovarjo, ettei tuota. Tätä minä en ole ennen nähnytkin. Tää on jo taas nää. Oi soota. Täällä käydä tuosta tuu. Pikkupätkäni. Cordon Bleu-hanskat on kyllä nyt enempi kuin 100 jänistä. Tuokin vielä tuosta. Hei saatana, mikä kello.
Häikki. Oi. Joko täällä tulee vain vantplatsi. Joo. Joo, tullu. Joo, sen verran kookas, että tota... Ai tämä nyt helvetti niin kestävä, että kestää reunaa myöten ai. Mä että mersuhi kääntyy kerran. Voi jumaa. Jumaa leisse. Jumaan leisseni, joo. Kastu, menikö se vettä tuohon linssiin? Ei siinä pitää enää mennä. Se on vähän niinku alaspäin mulla tuo kamer. Mikkä ja enkilö alan virittelemään, ne on aivan varmasti niin märrä läpi märkkiä. En tiedä, kuin ne on veen pitää. Jokoista siitä saisi kuorma ongittua jollain opilla. No joo! Oi helvetti, kun tulee vettä. Oi! Vettä tuloo, kun Esterin persiestä ihan rehellisesti sanoo. Oi! No. Melko lervalla on. Lervalla täällä. Saapikaan tuossa pirun kuormaa, on niin matalan näköinen. Katsotaan näkyykö sitä mittakoa. Nauhan. Panna radiosammuksi. Viime yönä kuuntelin tuota teistä koivukuormaa sillä lumisatteessa. Paikka auringossa. Harvoin kun en ole varmaan kuule elää sen. 10 kertaa ehkä radion laittanut päälle tuota. Kuorman teon aikana, niin. Sitä kuuntelin ja ensimmäistä kertaa elässäni. Tämä on kyllä syntiä ja häpeä myöntää, mutta tuota... Kansanradio uusintaa kuuntelin. En ikinä ole... Tarkoitus on ollut monta kertaa tuota... Tarkoitus monta kertaa ollut kuunnella tuo kansanradio, vaan ei koskaan ei muista kuunnella sitä. Niin viime yönä sitten vahingossa oli, ja vahingossa oli Yle-Suomi yleensäkin päällä. Niin, se alaa kyllä mitään, kahden jälkeen yöllä. Kahden jälkeen yöllä alako kansanradio se uusi, oliko se tuliko se lauantai-iltana, miten se on sunnuntaina. Niin. Oliko se uusinta sitten niin kuin viime viikon lopulta? Tuli jyhkeätä kommenttia tuli. Se justiinsa kuulee sitä kommentoinnista, että siellä ei 90% ei ainakaan niin ei, siinä lähetyksessä olleista niin ei käytä internettiä ja eivät niinku oikein tätä maailmaa niin ymmärrä tätä niin sanottua ATK-aikka, internetti-aikka. Eikä sitä kyllä ymmärrä itsekään vaikka.
aktiivisesti käytän. Talomeklarikin soitti tai yritti soittaa, minä että en illalla, jos 7 aikaa soitetaan. Mitä se tämmönen kiinteistöbisnes on? Hämärää hommia, kun nämä on. Antaa takahto, soittaako se vielä takaisin yhden kerran, niin sitten sanoo, että se, tuota, se on se minun hinta, on ihan oikea hinta sitä talosta. Mulla ei ole ainakaan neuvoteltavaa siitä. En mainosta etukäteen hintaa. Sitten voisi, jos sattuu, että päästään kauppoihin, niin. Lupaan, että sanon, mitä on maksanut. Onko se DRS sattunut pyörittäjä vai hytä alle, ettei ole sattunut koura. Näkyy samoin päin olevan. Samoin päin näkyy puut ole. Tämmöstä mukavan mittaista havukuittoa, kun sitä on tuota iso tukki ja sitten otettu tuota semmonen on ihan oikea niinku pikkutukki sitä ennäistä. En kyllä hoksannutkaan, ei se ollut kyllä semmoista olla tuota ihan normaalia semmoista välitukin kokousta oli se pienempi tukki tuossa mikä on. Tää kyllä vähän tuota mallin vuoksi käsi yks kohdallinen laittaa tasaattuna. Niin kuin siellä mahtaa olla siellä terminaalissa muuten kameran mittainen ja mittaa olla tosi hieno leimatkin näköisellä. Onhan siinä vissiin pariikin päälle, että mulle onhan siellä näkyy. Ja vaikka se Suomen puolella se tosiaan se terminaali, niin se on tämä Ruottimettä-yhtiö on rakentanut sinne yhden tuota mitta-asemaan. Tai käykö niinku kameran mitaa. Käyvät tuota testaamassa, toimiiko nämä tietokommunikaatiot. Tämä on ensimmäinen laatu on tämä kuorma tällä muolima historiassa. Tehtaalle niitä kyllä on viety, että sinne ne toimii, vaan se terminaali piti testata, että ne toimii sinne. Jos tulee hätää, niitä saa haija sinne. Terminaalit vissiinkin näin minä olen saanut informaatiota ainakin. Aikojahan sinne ei saanut tehtaalle siis yllättäen. Vuosia ajamme kelloa vastaan puita vielä, niin ei. Eihän se oikein oo semmonen homma. Nää sanoin jo silloin, kun ne ensimmäisen betoniaaton ajoivat, silloin kun ne rakensivat tuota tehasta sinne tontille, niin minä, että tuossa se tulee ongelma, jos sinne pitää toimittaa meillä puita. Jos se tulee se kellotauluhomma, no niin, ja se tuli. Se on nähty maailman historian läpi, että se ei aikataulu ajo, niin se ei ole mistään kotoisin. Ja turha kellä kommentoida, että kyllä se onnistuu se aikataulu ajo, koska kun Metsätranssia ikku lukkee, niin siellä kun on haastateltu autoilijoita yrittäjiä, niin tuota jokaisessa haastattelussa tulee esille,
että kun pääsis tosta kellon kyttäämisestä eroon. Ja tutkimukset ne kanssa on nousen, eli mitä ovat tutkineet, että miksi on alaa vaihdettu, niin eikö se ollut aika korkealla sijalla ollut tämä aikataulu homma. Sitä vaan varmaan kuorma saavi. Miten pääse sattaa? Menee niin huuruntu ikkuna, että en täällä näe mitään. Hokkelemme vähän aikaa, jos pystyy sitä ovi aakilastaa. Amerikassa oli joku tuulen henki meinannut puhalella, että se oli vissiin laantunut tossa. En ole seurannut sitä vaan. Onpa nyt kiinni, kun se on vähän hääpy tuo utuutusta lasista. Minä ajattelin sitä mainosta, minä ajattelin, no se on ihan normaali semmonen, mitä aina on niitä. Oho. Hurrikaaneja ja piruulioksia tulee pannamme toisella. Tämä on ihan normaali, vaan ei se mikä tahansa tuulenpuska ollutkaan, kun sehän oli oliko se viienneksi kovin mittaushistoriassa. Ei mikään höpö tuulenpuska ole tosiaan, joo. Eikä ne ollut perin mitään, 200 kilometriä tunnissa, eikä ne ollut ne tuulet ollut siellä, vaan mitä ne oli, jos sakkuuluu sanoa. On se tietenkin paikallisille tiukka paikka. Sieltähän mökit lähtee lento. Taas oli Iltalehdessä, oli oikein otsikko, joku kolumni oli ennenkään olisi alkaa lukemaan, kun se oli sitä taas sitä. Sitä. Varmaan vasta klikkaus hömppää olisi otsikko. Aamuna kun aukaisevat ikkunoita ihmiset, niin maailman historia on muuttunut. Vähän semmonen skandaalioloinen oli se otsikko siinä kolumnissa. Ei jaksanut alkaa keskittymään siihen. Kiitos korona-aika silloin, niin sehän ei tullut paljon joka pirun uutista niin likastua auki ennä sitä yhtä ja samaa vouhotusta aina. Vähän niinku turtu siihen homma. Mm-hmm.
hyvin savua rautaputkista. Tuo vesi. Elevaakaan on, niin ei tarvi niin tuota... Niin olla tuota justiinsa nuo painot. Vaakalla kuitenkin, ettei mitta 100 tonnista tuu. Yritän takalasia panna vähän ravolle, että sit... Utu häppyy tuosta lasista. No, tietenkin siinä oli ottaa oksia, niin ei luista. Anna mä tuota vähän taaksepäin, niin ei jää tuota sitten päällimmäiset keikkumaan sen takia. Hömpsäätyskaahallinen. Ei tainnut ihan tästä paikataan sitä kohtaa, kun ottaako tuo siihen, että en minä kehtä lakkaa siihen, että urkitaan tuu. No. Miten ei ihan tulle? Vähän poikki telontuu. Oikeastaanpa niitä vähän. Noo, tuosta kansi. Mikähän sillä pitää sitäkin? Rauhoittuko se tuossa ajeen nyt? Niin, se vissiin teki vähän. Se vaan kääntikö se vähän tuuleen suunta, niin se ei samalla lailla pöllytä en. Kohta tietenkin tuleeko hanaa saavista kaatamaan. Pääsi sanomasta. Että siinä alkaa olla. Pannaan vielä vähän täyttöpuita tuohon tuosta pohjallisista. Ei ihan noin paljon tuosta. Ai ai ai. Tulepas takaisin sieltä.
Nostetaan vähän reilummasti, että se menee kerralla yli. Tää kuunnella että sille. Ei mitään rutiinoita ja rätiinoita ku. Ei. Ei kuulu. Milläkö se rätti on täällä? Vähän pyyhkästä tuota. Kosteutta poistusta. Otin pyyhkiä hirveen pitkään pysty päällä pitämään, kun se menee sitten kuivaksi tuo ikkuna, sitä ihan nitinä ja nalinna on kuuntelettu. Piruukka. Joo, se on omaa purku on siellä. Terminaalissa nyt illalla, kun menee nämmin, oliko se viitteen asti, kun siellä on materiaalikone on purkamassa tuota näitä Ruotsin puita. Kellohan on jo vaikka mitä, kello on jo 100. Eikö on minun omaa käsi, kun se näkyy tuossa varjolla sivuikkunassa. Onko siihen nyt tuolla takatyviisi ja sitten paljon tuohon laittanut ja tuostahan me saadaan. Olisiko niissä päät tasan? Tasan eikä onnenlahja. Tipahtun tolpan ulkopuolelle. Vieläkö sillä oli kivi ja leukojen välissä? Leuko kuivaa on tämä puu sillä, että mä ei tuota on mitta hirmu sitkasta. Ainakaan nämä tietenkin nämä kuitupuut tukkia se tietenkin huovi ollut. Ne on latva kuivia. Siitä reunalle, siitä kun oli niin mukavan näköinen puu. Joo, on pikkusen ääripäät on tosiaan, että kai se on se ilmastonmuutos sitten tosiasia, kun seuraavana päivänä on 5 astetta lämmintä ja vettä tulee taivaan täyveltä. Laetapuuksi. Motoako? Meinaako se motomisen heittää hommat pois? Kun ei
äijien letutuma. Mitä se mei? Käänsikö se koneetta vain tuon? Eikö se vissiin ajo? Eikö se oli tuosta vissiin tuo päätyraja oli puhkasset jo tuosta? Niin se vissiin sitä pitkin ajo tuolla seuraavalle juonolle siinä. Alkoiko se puijan naksuttamaan siinä? Joo, kyllä se vissiin alkaa. Sitä näyttääkö ne vielä tähän aikaan heitetty pois. Koneistus miehet. No sillä ne saadaan Ortninkin tuonne tolopan viereen, kun vähän käytellään kouraa auki ja kiinni. Melkein nyttenkin tehdä tuota, että auto on vaan painopuut tuohon puolinippua nostelle ja sitten lastata kärry, niin nyt minä joudun tuolta nostelemaan auton rinnalta kärryä sitten. Tässä niin taas nähdään se, että nyt epäonnistui tämä minun lastausjärjestys. Vähän se on täällä vielä pohjapuita jonkun verran jäljellä, että nämä saattaa pelastaa aika paljon tätä, että ei tarvitse tuolta auton kuppeilta nostella. Meidän tarvii nyt 5-6 tonnia. Ja tämä koivuvimpa tuonne sivuun päin, niin otetaan se sitten täältä tuota. Noin. Mikäs tässä? Nykästää se pois sieltä. Kiitoksia vaatetilauksista. Oi, sillä oli mulle kettingin melko nätisti levovi. Kiitoksia tosiaan vaatetilauksista. Niitä minä reaaliajassa minä näen netillä. Tulee aina mulle sähköpostiin tuota ilmoitus, että olet että onneksi olkoon, olet saanut uuden tilauksen. Mulle jo tuli oma testitilauksen, kun tein, niin mulle tuli jo tosiaan ilmoitus siitä, että kuljetusliikkeelle on annettu ilmoitus, vaan se ei ole vielä otettu kuljetukseen sitä kampetta. Tänne joku kourallinen nostella. Sitten kun panon vähän vinkkareita päälle, että minä näen missä se on koko koura. Tuolta kun urkitaan, niin ei täysin ähkökourallisia, kun sillä on taittopuomia samalla, kun koristaa kouraa kiinni ja taittopuomilla nostaa tuolta, niin se silloin tietää ainakin tosi jaksaa nostaa sieltä sen kourallisen matkan. Sieltäkö jonkun ihan älyttömän ähkökourallisen otat ja lyöt kiinni sen ja alat ylettimellä vetämään sitä poispäin tuolta, niin se ei jaksakaan nostaa, niin se sitten vejat sillä kourallisella tämän seinämän tästä, niin sehän purkautuu sitten. On tuonne vaan nätisti koura ja siitä taitolla vähän ylöspäin. Nyt se lähti tuu yksi puutosta karkasi. Heti meni päin perissä, että kun yritin näyttää vähäkään esimerkkiä.
Niin suopi sillä on sievästi otettu, että kyllä vielä ottaa tuolta ne. Noin niin sen tietää, että se pysyy ainakin vaan vaakatasossa puolella. Nyt siinä alkaa olla 17 tonnia etunipussa. Upotellaanpa tuosta tuo jynkki. Tehdään auto vielä nostaa pari kourallista tuohon. No, saisinko minä tuohon kuoppaan sen upotettua tuon jynkin nyt. Tuli noin jämerä puu tänne päähän. Noin. Tuota vähän painatetaan tuosta. Se on niinku ready. Lopetapas pomppimasta. Oi oi oi. Tuliko sitä lisää sieltä koukusta ulos sitä kettinkin, että saadaan yli kuitenkin? No vähän se vielä ahtuu. Oi oi oi. Koettakaapa häntä nyt asettu. Huomioista eikä sitä hirmu ylös jättäkö se pitää torniossa mahutella sillan alta. Otetaan mä täältä nämä tippuneet puut, niin ei jää kovin härskin näköiseksi. Ei jää sen näköisekin, niin jos hätää päässään lähetty. Nyt siitä otetaan, niin se tietenkin sorottuu tuo pinon nokka. Se viimeinen, no, tyypillinen viimeinen kourallinen, että yksi puu pyörähti missä. On siinä nyt. On siinä nyt, missä ne oli ne keti. On siellä näkyy joku koivuoksan töröytyskin tuossa näkyy. Ei kun ihan mänty se näkyy oli. Oli vaan niin naavasen näköinen se pinta. Otetaan loputkin pois sit. Noin ikkästi. Ei jäänyt puita ja soppii kääntymään. Ja melko lyhyttä on tuo mäntytukki tuo. Tuota katsoi latto ihan niin kuin oikeasti kyytti. Taisi kemmiä olla tästä nämä tukit tästä lanssista. Noin.
kiinni, että ei. Tuluvaa tänne kajuttu. Hanskat kätteen ja valo pois. Kansi kiinni. Mitähän täällä kaikkea on täällä sivussa, kun ei näisi. Tää paluureissulla käyvä Haaparannassa tankilla melkein. Melkein joo. On melko pehemmit on nämä mursket täällä laijassa, vaikka ei oo koneilla ajettu. Missä täällä tuolla on koukku? On kasteleva on soi. Kerta kaikkiaan. No. Purkuhommaa ei tuota. Ei pysty tuota kuvaamaan, kun ei ole julkista aluetta. Jahka, minä sinne löydän. Mulle kyllä itse asiassa missä hajua. Tai hajua katso, missä se on. Jossain se on Torniossahan. Raviran kuppeilla se on kuulemma. Sen enempää mulla ei ole tietty. Oh. Jospa se löytyis, kun onhan noin Ruotsissahin löytynyt. No! Niin tuo on, että... Missähän se toinen ketti? Tuossa. Niin, kun minä tohon noin Ruotsissakin löytynyt kielitaidottomana, niin purkupaikat, niin kai se nyt Suomessakin osaa löytää. Purkautumispaikat. No, kiristäpä. Hyi, mikä sai. Yhdeksän ankea. No, lasin pyyhkiä päälle. Joo. Lähteekö se liipanteessa? Ui, melekosia nämä välit tässä, kun ei oo ihan noin matottu. Tuo on kyllä hyvin laitettu, tuota oijannu. Oho, perkele, siinä on yks vaijerin pää näkkii tuossa. Voihan tuo osata, onko tuo vai? Minne tämän laittaa? Mennään nyt toiselle. Ei onneksi irrallaan ollut nuo vaijerin päät, että ei niinkö säikkeet ollut siinä. Säikkeet ei ollut tuota niinkö näköisellä. Missä täällä? Paperi.
Ja mä en tiedä, mitä tuo oli tuo vaijeri. Eikä tullut semmoista niinku oikeata. Semmoista oikeata niinku vaijeri, sinkki. Tuommoisia 30 sentin pätkiä niin vääntelin niinku letkua. Ei tullut kyllä tarkemmin katsottu. Jospa se konemies siirtelisi vähän eri lailla niitä mattoja. Meni sinne langan päät, eikö vaijerin päät tuota eri lailla. Näki varmasti, kun se justi se tulta metästä laskeasi, kun minä seison tuossa laittamassa sitä vaijeria. Taas blurratti. Ei kat siinä, minä lähden syöttämään. Varmaan virtaihin loppuun. Minä jo tunnin tuosta kuvannut. Tunnin varmaan kuvannut tälle. Ei varmaan hirmuisesti on jäljellä. On mahtavaa, on myrsky. Voi kauheaa. Vähänkään aukeampi paikka, että suoraan puhaltaa eestäpäin, niin ei kuule 80 kun ajaa, niin se ipottaa ihan vauhin 7-6, kun ei jaksa kulua kukkeella. Ja jarruttaa se tuon vesiin tietenkin tuossa tiellä, mutta On jotta ihan käsittämätöntä tämä keli kyllä. Ei kyllä saapi ihan tuota tasamaalla kun ajaa tuossa, niin melkein mä kaasupohjassa on. Sitten se pääsee jostain sivusta vähän puhaltamaan, niin tuota sivusta puhaltaa, niin se piru melko lailla työntää, no jompaan kumpaan laitetaan tietenkin, riippuu mistä päin puhaltaa, mutta en kyllä muista tämmöstä keliä. Mahtaa olla mukava nukkua tuota autossa, minä oon kovien vesisatteen aikaa autossa nukkunut monetkin yöt, niin kyllä on melko koira unta. Ja kuuntelee autokäynnissä olle, että eihän tuo isosti ropise, vaan jossain mehtaparkissa kun oot ja tuota väännät vehkeet sammuksia hallautuu tuonne sängylle, niin voi helvettistä. Se on jotta ihan käsittämätöntä se ropina, mikä se kuuluu. Ja sitten kun se vielä tuulen kanssa pieksää, että se pieksää ikkunoihin ja seiniin, niin tota kylkiin. Pitää olla semmonen kylmäkone äijä hermot, joka nukkuu jatkuvasti kylmäkoneen kanssa. Kuimpiahan siihen niin tottu siihen, jos kylmäkone karrieri huuttaa tuossa tää lumikko seinän takana. En tiedä, ei oo tullut koskaan keltä kysyttyä. Kommentoikaahan tuo, jolla on kokemusta tuota kylmäkonneesta, että kui se tuota opetuttaa se nukkuminen niiden kanssa. Pidättekö ne moni haalautuu mahdollisimman kauas kylmäkoneen autosta tai ajavat sillä tavalla niin toisin päin siihen, että ei ainakaan hytti oo kylmäkonneen vieressä. Niin polttoainetta on palannut ihan kivasti tällä reissulla kyllä.
pallaa ja katsotaanko, jos ei vaan kule, niin ei kule, pakko se on eteenpäin päästä. Mulla 250 kilometriä on rangetussa. Pitää käydä purkamassa ja sitten mennä tankille. Minä käyn tuossa Carsporissa tankilla nytten kuorma päällä, kun on nopea se pumppu vaan. Ja saapi katouksessa seisoo siellä, vaan sitten minä mietin, että no se on sieltä kun lähet sitten, niin valtava väjätys siihen mäkkeen, että tuota. Mikä se tää? Jaa, eikö ne on velijutti nuo tiettyjen maan kyltit tuossa. Niin minä, että kastutan nyt tuolla sellin pihalla Haaparannassa, tai ei ole pakko pihalla seisoo. Tulee autoon istumaan siksi aikaa, se napsahtaa. Tästä enää oo, no seiskaran risteyksen ohi aijat, en tästä oo kymppivajaa ennen tuu Hapitsuun matkaan. Ja siitä ei siihen terminaaliin oo, kun mitään siitä tulee, en ois kahtunut, onko vähän toista kymmentä taitaa olla. Oi älytö, että työntää tuo tuuli väli. On, olisi kyllä mukava tietää, kuinka monta kymmentä milliä sitä on tullut vettä. On sitä tullut. Sitä on varmasti tullut useita kymmeniä mille. Täällä on tällä tiellä ei ole sentti saatana vettä. On. Kuuluu se varmaan tuo humina ja kolina vaikka tuota. Miten pitäis tätä kameraa? Sen vuosta väliaikatietoja on vaihtu, minkälainen keli. Keli ei oo puuttunut siitä, se oikeastaan pahentunut, vaan lähtimme tästä. Niin. Joo.